Frog. Mä suosittelen tätä kyllä ihan kaikille. Ainoa vähän pelotti, kun sanottiin, ettei täällä kauheasti ihmiset puhu englantia, mutta ne näyttää vähän vihaisilta kaikki. Kävelee tolleen, mutta sitten ne on tosi mukavia. Osaa huonosti englantia, mutta suurimmaksi osaksi tosi mukavia ja tosi kohteliaita. Niin, sit me ollaan käyty kyllä kattoo klubielämää, me ollaan käyty kattoo ravintoloita. Mitä mä en jäisi käymään. Tää on tosi kiva paikka ja ehkä yksin ei kannata tulla. Tänne voi tulla yksinkin, voi täällä olla ihan kiva.